Farkasrétin kirkko. Farkasrétillä syntyi jo ennen sotia pieni yhteisö, joka kävi säännöllisesti Jumalan palveluksissa. Siihen aikaan oli vaikea päästä Kelenföllin kirkkoon, joten vuodesta 1935 pidettiin Jumalan palveluksia myös Eerdikadun koululla. Seurakunta kasvoi ja 28. helmikuuta vuonna 1949 pääkaupungin pormestarin kanslia suostui siihen, että koululla pidettiin joka sunnuntai kello 9 luterilainen ja kello 11 reformoitu Jumalan palvelus, entisen tavan sijaan, jolloin kokoonnuttiin vain 2 kertaa kuussa. Se oli muutosten vuosi. Joulukuussa 1949 seurakunnan täytyi jättää koulun tilat ja vuokrata Nemetvöljikadun numerosta 138 seurakunnan käyttöön 6 kertaa 8 metrin rakennus. Oli suuri edistysaskel, kun seurakunnat ostivat tontin kadulle johtavan etuosan hiilivarastoineen vuonna 1962. Rukoushuoneen sisustus tehtiin arkkitehti György Korompain piirustusten mukaan. Rakennuslautakunta määräsi, että kadun puolella ei saa olla ikkunoita ja täytyy säilyttää vanhat perustukset, ettei vain rakennettaisi suurta kirkkoa. Näin syntyi 30 vuotta käytössä ollut kirkko tiiliristikko ikkunoineen. Oli suoranainen ihme, että saimme Kadar-järjestelmän ankarimpana aikana hyväksytyksi hiilivaraston muutoksen rukoushuoneeksi, jonka piispa Lajos Vätö vihki käyttöön 31. lokakuuta 1964. Rukoushuone oli vaatimattoman näköinen, sillä ulkoasu ei saanut muistuttaa kirkkoa. Työt tehtiin suurelta osin talkoovoimin. Kiki képessége szerint. Például a villanyszerelés Mátrai Attila műve, aki hosszú ideig gondnoka is volt ennek a közösségnek. Vietimme monta siunattua hetkeä tässä kirkossa. Sisään poikkeava löysi lohdutusta, voimaa ja rauhaa. Tavanomainen ulkoasu koitui eduksi. Saatoimme järjestää ekumeenisia ja nuorisokokouksia, joita ei suuremmissa seurakunnissa poliittisista syistä voinut ajatellakaan. Vuonna 1982 kappelin seinään tuli ensimmäinen halkeama. Insinööri László Fodorin mukaan syynä olivat heikot perustukset. Vuonna 1986 insinööri Kaaroi Paalin lausunnosta kävi ilmi, ettei rakennuksen tukeminen riitä, vaan kannattaisi rakentaa uusi kirkko. Vuoden 1990 järjestelmän muutos teki mahdolliseksi sen, että seurakunta alkoi vakavasti suunnitella uuden kirkon rakentamista. Syksyllä 1991 julistettuun suunnittelukilpailuun osallistui 5 arkkitehtiä. Jänö Baalintin ja László Bentzurin suunnitelmat todettiin parhaiksi, ja heitä pyydettiin tekemään tarjous. Seurakunnassa oli viime hetkeen saakka rakennustyön vastustajia, sillä taloudellinen tilanne oli heikko. Vanhempi polvi palautti mieliin, että kaunis Kelenföllin kirkkokin valmistui laman aikana 1928. Jumala osoitti tämän kautta, että hänen valtansa on taloudellisia vaikeuksia suurempi. Hän on sama tänään, huomenna ja iankaikkisesti. Ő tegnap és ma, és mindörökké ugyanaz. Az
Saimme 5 hintatarjousta. Korkein oli 34 miljoonaa forinttia, alin 11 700 000. Tämä saattoi meidät kaikki hämmennyksiin. Summa oli liian suuri. Miten voimme aloittaa työt? Hogyan építkezzünk akkor? Yhteinen rakennusneuvosto totesi, että jos suunnitelmia yksinkertaistetaan ja käytetään halvempia rakennusaineita, kirkko voidaan kuitenkin rakentaa. Pohjakerroksen tiloista luovuttiin ja rakennuskustannuksia supistettiin. Seurakunnassa muodostui kirkon puolesta rukoilijoiden piiri, joita Jumala kuunteli. Saimme yhä enemmän pieniä lahjoituksia, muun muassa kaupunginvaltuuston avustuksen, jonka turvin saatoimme kuitenkin rakentaa seurakuntatilat kirkon alakertaan. Kunnia Jumalalle. 8. toukokuuta 1994 laskemme Kelenföldin luterilaisen ja reformoidun seurakunnan toisen yhteisen kirkon peruskiven luottaen lujasti Jumalaan. Jumalan palveluksen toimittaa luterilainen piispa Imre Sebik sekä reformoitu rovasti Tamás Takaró molempien seurakuntien pappien ja esirukoilijoiden avustuksella. És a mellékelt jelenléti íveken szereplő hívek imádságával. A mennyei Atya szereti a hegyet és a völgyeket. Kedves testvéreim, amikor most templomépítésbe kezdünk, hálát adhatunk Istennek azért, hogy ő már elvégezte. Rakkaat sisaret ja veljet, kun aloitamme nyt kirkkomme rakennustyöt, kiitämme Herraa siitä, että hän on jo tehnyt työn, rakentanut kirkon tänne Farkasrétille, hengellisen kirkon elävistä kivistä. Tässä hengellisessä kirkossa ovat mukana nekin, jotka ovat poistuneet keskuudestamme ja ylistävät Herraa hänen iankaikkisessa valtakunnassaan. Eläviä rakennuskiviä ovat myös seurakunnan nykyiset jäsenet, raamattupiireissä ja Jumalan palveluksissa kävijät sekä seuraava polvi, lapset ja nuoret. He ovat nytkin keskuudessamme muistuttaakseen meitä siitä, että rakennamme kirkon heille, sillä uskomme ja toivomme, että he tulevat pitkään käyttämään sitä ja etsimään siellä yhteyttä Jumalaan. Közöttünk, hogy ezzel is emlékeztessenek bennünket arra, hogy a templomot nekik is építjük, hiszen hitünk, reménységünk szerint ők fogják legtovább használni ezt a templomot, ők fogják itt legtovább az Istennel való közösséget. Úr Jézus Krisztusba üdvösségünk alapkövébe vetett hittel helyezzük el Isten házának. Laskemme kirkon peruskiven vahvassa uskossa Jeesukseen Kristukseen, pelastuksemme peruskiveen, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Olkoon tämä kirkko uskovien seurakunnan, evankeliumin julistuksen, sakramenttien jakamisen, rukouksen ja Jumalan ylistyksen tyyssiä iankaikkisesti. Aamen. Aamen. Június 22-én 22. kesäkuuta päästiin kirkon harjakorkeuteen ja pidettiin harjannostajaiset yhdessä reformoidun seurakunnan kanssa. Tilaisuuteen osallistui myös suomalaisen ystävyysseurakuntamme kappalainen Kersti Rantasalo ja hänen miehensä Jaakko Rantasalo. Kik más ügyben tartózkodtak Budapesten. Most, ha
Jumalan kiitos, löysimme tunnollisen rakennustyön valvojan Kaaroi Paalin, joka osallistui rakennustöihin sekä ammattilaisina että rukoillen perheensä kanssa, kuten hän itse kirkon vihkiäisten yhteydessä kertoi. Rakennuksen nykytilanteesta voin sanoa, että kattorakenteet ovat valmistumassa. A templomot a korábbi kápolna mögött építettük. Így a régi imaházunkban folytathattuk az Kirkkoa alettiin rakentaa entisen kappelin taakse, joten saatoimme edelleenkin pitää siellä Jumalan palveluksia. Olimme iloisia siitä, ettei seurakunta joutunut hajalleen rakennustöiden ajaksi, vaan seurasi viikko viikolta niiden edistymistä. Rakennustyö oli seurakunnan yhteinen sydämen asia. Lapsetkin osallistuivat suunnitteluun. Vanhan kirkon kadunpuoleisella seinällä oli yksi ainoa symboli, joka viittasi kirkolliseen rakennukseen. Takorautainen teos kuvasi paimenta laumoineen. Lapset pitivät kovasti tästä symbolista ja kysyivät, mihin se uudessa kirkossa sijoitetaan. Näin kuva löysi tiensä alakerran seurakuntasalin seinälle. Alaksori gyülekezeti termünk falára tegyük. Toista joulukuuta 1994 uusi kirkko vihdoin vihittiin molempien seurakuntien yhteisessä jumalanpalveluksessa. Vihkimisen toimittivat luterilainen piispa Imre Säbik sekä reformoitu piispa Laurent Hegedus. Kirkko täyttyi sanankuulijoista. Kirkon suunnittelijana luovutan avaimet rakentajalle iloiten ja kiittäen Jumalaa ja pyydän häntä antamaan ne edelleen piispoille. Kiitoksia. Jumalan avulla kirkko on valmistunut suunnitelmien mukaisesti. Luovutan avaimet toivoen, että Jumala siunaa kirkon käyttöä jatkossakin. Luovutamme kirkon avaimet seurakuntien papeille
Kelamföldin luterilaisen ja reformoidun seurakunnan työntekijöille, jotta he avaisivat ovet Jeesuksen Kristuksen kansalle, sanankuulijoiden pyhälle joukolle. Jézus Krisztus népe, az igehallgatók szent tábora. Jumala siunatkoon teidän saapumisenne ja lähtemisenne nyt ja iankaikkisesti. Täyttäköön Jumalan kunnia ja Kristuksen seurakunta tämän kirkon, kuunnellen sanaa ja nauttien sakramentteja. Olkoon se Jumalan huone ja säilyköön Pyhän Hengen yhteydessä sukupolvesta toiseen iankaikkisesti. Áldja meg az Úr ezt a helyet, hogy áldottak legyetek ki és bemeheteletek be, mostantól mindörökké. Erősíts meg, Istenünk, amit cselekedtél értünk, és ne hagyd el népedet, kezei alkotását. Erősíts meg, Jézusunk, amit cselekedtél értünk, és tartsd meg, akiket megváltottál véred árán. Liebe Brüder und Schwestern, Rakkaat sisaret ja veljet, aika on purkaa ja aika rakentaa. Se on nyt täytetty ja minä iloitsen siitä. Jokaisen synagogan seinällä on tärkeä lause. Olkoon tämä rukouksen huone kaikelle kansalle. Olkoon tämäkin rukouksen huone, jossa kokoonnumme palvelemaan Jumalaa, kiittämään ja rukoilemaan häntä ja iloitsemaan hänen edessään. Tämä kirkko on korkea. Se osoittaa suunnan Jumalan luo. Ikkunat aukenevat sivuille. Niiden täytyy olla avoinna ihmisille. Iloitsen erityisesti siitä, että täällä on koolla 2 seurakuntaa, luterilainen ja reformoitu, jotka ylistävät Jumalaa yhdessä. Tuon terveisiä zyyrihiläiseltä seurakunnalta, joka on tukenut kirkon rakennustyötä. Kävin aikoinaan vanhassa kappelissa. Valokuvasin kauheat halkeamat ja niiden näkeminen teki vaikutuksen zyyrihiläisiin. Aika on purkaa ja aika rakentaa. Es zeigt Richtung Himmel zu Gott. Az irány mutatja fölfelé, Isten felé. Und es hat Fenster zur Seite. És ablakok vannak az oldalain. Das muss offen sein für die Menschen. Tehát nyitottnak kell lennie az emberek számára. Besonders freut es mich, dass 2 Gemeinden, evangelisch-lutherisch und reformierte, hier zusammen sind, für Gott, zu Gott zu beten. Különösen nagy dolog számomra, hogy 2 gyülekezet van itt együtt, evangélikusok és reformátusok, hogy együtt dicsérjék. A zürichi egyház üdvözletét is hozom, amely szintén hozzájárult ehhez az építkezéshez. Ich war hier, als noch die alte Kirche stand. Itt voltam, amikor még állt a régi imaház. Mit schrecklichen Rissen in den Mauern. Borzasztó eredésekkel a falban. Ich habe sie fotografiert. Le is fényképeztem. Und in Zürich gezeigt. És megmutattam Zürichben. Das hat gewirkt. És ez használt. Aber das ist neu bauen. Lerombolni, újjáépíteni. Danke. Támogatta ezt a templomépítést a maga részéről, mi a székek megvásárlásához adtunk az adományunkat. Tulkaa usein tänne kirkkoon ja kuluttakaa nämä tuolit, niin voimme sitten hankkia taas uusia osia. Gyertek minél gyakrabban ebbe a templomba, hogy elkopjanak a székek, és akkor ígérjük, hogy új székeket fogunk vásárolni. Ahol a színeket láthatjuk, a kéket és a fehéret, és ez fényfából készül.
Tämä muistuttakoon siitä, että Kulosaaren seurakunnassa joka sunnuntai Jumalan palveluksessa muistetaan rukouksessa tehtää. Ez emlékeztesse az itt lévőket arra, hogy a Kulosaari gyülekezet minden vasárnap Isten tiszteletén imádságban megemlékszik a keletföldi testvérgyülekezetet. Seurakunta pitää kirkostaan. Kävijämäärä on noussut silminnähtävästi. On pidetty häitä ja jopa kolmoisristiäiset. Jumala todistaa meille jatkuvasti, että ymmärsimme hänen sanansa oikein ryhtyessämme kirkkoa rakentamaan.